Tässä on ihan perus hotelli aamupala. Kahvi, no kahvi oli ihan jees. Sitten tämmönen granola baari, niinku myslipatukka. Totta kai maapähkinävoilla. Ja suklaamuffinsi. Tää oli good breakfast. Mut siis ihan normaali. Normaali näissä perushotelleissa. Et sitten jossain ehkä vähän paremmissa hotelleissa on sitten niinku oikea aamupala. Vähän työhommiakin välillä. Vaihteeksi semmonen hetki, ettei tarvi ihan heti just olla menossa johonkin pelaamaan tai muualle. Vetää tässä rauhassa aamusumpit ja vastailla sähköpostia taas. Nyt kun on kaksi päivää ollut, ettei ole sähköpostin ääressä, niin ei ole kuin 198 vastaamana sähköpostiin. Näitä ihan kaikkea nyt tarvii vastata, mutta aika moneen tarvii. Jokaiseen palautteeseen, mikä tulee sähköpostiin, niin tarkoitus on aina vastaa. Ja hyvää palautetta taas tullutkin, että siellä on ainakin nyt ainakin Terhi hoitanut hyvin tilauksia ja muuta ja sellaisia uusia juttuja, suunnitelmia täällä, kaikenlaista kisahommia ja sponsorihommia ja semmosia. Ja sit tuli myös DD:ltä just viestiä, pääsen kantamaan Suomen lippua GPO-avajaisiin, mikä on ihan voi sanoa jo, että suuri kunnia. No ei meitä montaa suomalaista ole siellä, minä ja Terhi ja Mila Puumala Karkkilasta ja sitten Seppo Paju. Niin. Edes joku kantaa lippua siellä. Vasemmalla. Sitten vuoro vetää vähän barbecue safkaa. Tää on Arthur Bryant's barbecue. Täällä käy presidentit ja julkkiksia ja muita. Marilyn Monroet ja muut, Bill Clintonit ja tämmöset on käynyt. Täällä on ne syömässä, kun on Kansas Cityssä. No tää on kerran käynyt aikaisemmin tässä ja sitten pakko tulla uudestaan. Tää on vähän semmonen lähiömpi paikka tää näin, mutta tonne noin, tossahan se onkin jo. Mikä se auki? Kai se on auki. Määränpääsi on vasemmalla. Katsotaan, saadaan se auto tähän johonkin. Samaan paikkaan kuin aikaisemminkin. Niin sanotusti oma parkkis. Heti tuli semmonen kunnon barbecue grilli tuoksu. Tässäkin jo. Ah. Hyvä aamupalan. Siis tää grillituoksu on niinku ihan käsittämätön. Katsotaan. Mistäs tänne pääsee sisään? Yllättää hirveä jono. Mä en kyllä tiedä, mihin se on. Kaikki ihmisten autot on jossain. Steven Spielberg, Harrison Ford. Ainakin Danny Glover. Obama. Joo. John McCain. Pikkunen annos safkaa. Just sopivasti tuli sisään, kun hirveä jono tuli tänne. Melkoinen.
hyvä aikaa sisälle, kun hirveä jona tuli siihen. Nyt on kyllä... Sen verran se tuli... Oli kyllä siinä annoksissa kaloreet, että saa nähdä, tarviiko syödä tänään enää ollenkaan mitään. Hoho. Sitten pitäisi keksiä jotain touhua seuraavaksi. Vähän actioniakin näköjään. Täällä on joku saanut sairaskohtauksen. Olipas toinen. Mä en pääse pois täältä. Miten sehän täältä pääsee pois? Katsotaan mitä. Lisää tulee jostain. Sieltä tulee. Käänny liittymästä Interstate 70 West vasemmalle. Katotas. Vähän kattoo minkälaista. Käänny oikealle Northeast Barvin Road. Täällä olisi tämmöistä vuoristorataa tarjolla. Mun tiedä paljon tää maksaa vaan. Ihan hyvä. Hyvä olosta. Näyttäis olevan. Siellä on puuvuoristo. 200 metrin päästä käänny vasemmalle kohti Oceans of Fun Drive. Käänny oikealle kohti Oceans of Fun Drive. Enkä käänny, kun mä oon perillä jo. Katsotaan. Minkäslaista täällä olis? Siellä olis kaikenlaista. Onks tää niinku auki, kun enää mikään laite ei liiku? Mihinköhän autokauppaa mä oikein tulin? Täällä on vähän pick up truckia. Vähän on tämmöstä pick up truckia joka puolella. Vähän Fordi F-150. Jaa. Ei toi kyllä taida auki olla toi huvipuisto, kun ei siellä liiku mikään laite. No, täytyy mennä ainakin muualle. Pitäisköhän mun ostaa yksi auto tää. Tässä olisi ainakin tarjolla kaikkia värejä. No sehän oli hyvä, hyvä paikka, sinne ei olisi saanut ilmeisesti mennä, kun sieltä tuli hyvin nopeasti tota joku kaveri. Kaveri kyselee, että milläs asialla mä oikein oon täällä näin, että nyt vaan get the fuck out of here. Oli terveiset, että ei löytynyt nyt vuoristorataa sinne, mutta ei se haittaa. 1000 jalan siellä päästä liityttiin tota, tää surullisen kuuluisa vesiliukumäki, mikä ei kauan ehtinyt olla auki, kun se suljettiin. Suljettiin, kun yhdeltä pojalta irtos pää siinä. Se oli niin huolellisesti suunniteltu, että irtos pää. Mutta nyt menen... 200 metrin päästä käänny oikealle. Oppa sinä nyt hiljaa sinne. Mennä tota outlettiin käymään taas. Kattoo, löytyisikö My Little Pony-verkkareita tytöille. Nyt oli tää Kansas Speedway, mistä mainitsin Indianapolisissa, niin se on kans tässä outletin vieressä tuolla. En tiedä, näkyykö tällä kameralla kuvattuna ollenkaan, mutta... Käänny oikealle, Village West Parkway. Pääsisiköhän sielläkin käymään. Legends Outlettiin. Täällä selkeästi tapahtuu jotakin.
sellaista hotellia vaihteeksi. Täällä ollaan yksyä. Teren kanssa. Kolmas kerros joka tasolla, mutta se olikin tuo joku katto. Semmonen. Laukku sisään. Noniin. Ehkä täällä mahtuu. Just ja just yhä hyvä olemaan. Vai mitä? Onks tää mistä puskapaassi? Jatka tietä North Ambassador Drive 3 mailia. No minä jatkan. Tää olikin tämmönen laiskottelupäivä. Nyt otin tauon pelaamisesta ihan sillä, että huomisesta lähtee sitten taas tää putki, milloin sitten niinku oikeesti pelataan. Ja paljon. Niin päätin nyt sitten tänään vaan mä yritin käydä Outletista etsiä vähän niitä My Little Pony-verkkareita ja muuta prinsessa tavaraa tytöille tuliaiseksi, mutta ei nyt vielä löytynyt sitten mitään sieltä semmoista. Kävi tsekkaa avioissa hotelliin sisään. Mä siellä editoin videot siinä loppuun pihalla, kun aurinko paistoi ja muuta. Nyt sitten kohta aurinko laskee. Mä käyn tuossa Valtsussa eli Walmartissa hakee vähän iltapalaa valmiiksi. Itelle. Pitää käydä muuten syömässä jossain vielä tässä jotain lämmintä. Iltapalaa itelle ja Terhille. Lento laskeutuu 10:00 illalla ja sellaista. Mitä kävi? Kerron nyt. Matka meni aivan liian hyvin. Kaikki niin kuin sujui aivan smoothisti, laukun sain toiseen koneeseen, mutta se ei vaan tullut perille. Eihän siellä on mun sadevaatteet, mun kengät ja täällä tulee huomenna vettä ihan pikkisti. Mikä se oli hashtag? Hashtag Juha-matkat.